jotka ovat aikoinaan olleet reservissä, sodassa, kotirintamilla, ihmisten tunnot. Ja vielä sotien jälkeenkin, ainakin tuolla sairaalamaailmassa näki monta ikävää tilannetta, kun ei pääse sodan ajoista irti. Ne hiihtävät kuin haamut öin. Ne liukuvat kuin aaveet kuutamolla. Niin hiipivin, niin hyisin ylläköin, ken tahtois niitä vastassa nyt olla. Ei heitä paljon ollut, ei, kun suksilleen nous parvi valkopuku. Vain parvi, jonka jäljet tuisku vei. Nyt lukuisa kuin kuusten suku. Mut mistä kasvoi joukko tuo? Miksi on sen hiihtokin niin kummanmoista? Ei ladut jää, ei varjoja ne kinokselle luo, ei somman jäljet loista. Nyt hiihtäjiin on liittyneet ne kaikki, jotka hiihtivät täällä ammoin. Kaik erämiehet, sissijoukkueet ja kylmä kuukin katsoo sitä kammoin. Vuosisadat vaanimas on vainolaista. Tuhansin keihäin, jousin, tapparoin. Ne taistelevat Suomen salomaista. Ne hiihtävät kuin haamut öin. Ne liukuvat kuin aaveet kuutamolla. Niin hiipivin, niin hyisin ylläköin, ken tahtois niitä vastassa nyt olla. Mukavaa yhdessäoloa.